Päivää. Minä olen siis Tarkkasilmä. Tämä on minun ensimmäinen vlogini. Ja tosiaan olen kävelemässä tästä, kun oli lauantai koulupäivä, niin oli tässä suunnistusta. Kävellään koulua kohti. Ja tosiaan, siis muistakaa tilata kanavani ja kirjoittakaa siis sakuun, siis Tarkkasilmä, ihan välilyönteinä, tarkka välisilmä. Ja sit jatkuu. MSTM1 tuli taas messiin. Tässä oli siis pieni tämmönen puute videon aikana, niin tosiaan tässä on vierelläni kävelee eräs tubettaja nimeltä MSTM1. Terveet. Niin, käykää katsomassa Minun videoita. hänen videota, niin ovat... Tilatkaa kanavani, takaa teidät. Hei, posteljoni, saisikö se kirjaa? Joo, tossa oli yksi vaan random tyyppi, kuka vaan sanoi Se on siinä. meidän kaveri. Kuka vaan randomisti sanoo jotain aivan turhaa. Hän on meidän videoissa joskus mukana, mutta emme paljasta kuka hän on. Ja vlogista tiedoksi vielä, että tästä tulee hieman randomimpi vlogi, mutta ei ole siis se anime-tyyppi. Hän on Niin ismolaittaa. se tästä lähtee. Nyt tosiaan yksi random tyyppi tuli tuohon minun keskipuolelle ja minä kävelen tässä vasemmalla. Ja tosiaan kävelemme siis tästä Patserin tehtaan vierestä kohti Lönnrotin koulua. Issi, numero 334. Ja Autolinjat. tää höpöttäminen nyt menee vähän tämmöski, että jaksaako tää tehdä oikein tätä vlogia tässä. MSTM1 F1 tarkka välisilmä. Me tehdään yhteinen video tänään. Älä sinä MSTM1 rupea pilkkaamaan minun videota. Älä sinä pilkkaa minun videota, niin MSTM1. Kuule, ne tulee sinun videoihin mukaan. Ja Tosiaan tästä tulee ihan järkivlogi. niin meille tulee. Minä puhun tällaisilla. Puhutaan hauskoja asioita tässä. Tosiaan olemme kuvanneet sen 2 minuuttia 30 sekuntia. Minä lupaan tehdä seuraavaksi tämmösen videon, missä mä näytän ääniä, mitä Jos mä osaan. kuvan laatu on huono, niin muistakaa käyttää siis sitä valoitusta, kuten aina videossa teettekin, niin editoikaa se video YouTuben Videomakerilla. Ei sitä pysty, koska pysty. Ja myös väritkin, jos saatte vaan laitettua, niin sit saatte selkeän kuvan. Voitaisikin. Se on